No niin, se on tässä M-lakkutalassa. Joo. No näin me pelataan uutta peliä, jonka mä olisin Bloomstead Battles. Ja mä just yhden matsin, tai no näin. Sitten kun olin mennyt yhden matsin, mä aloitin sitten. Ja eipä siinä on tosiaan randomi tästä näin. Minkä mä saan? Rerolla. Joo. No, kyllä tälläkin ollaan sitten mennään tällä. Mistähän nää tulee? Mä ilman on pelannut ja mä en muista näistä mobitsesta yhteen. Ai niin, ne tulee tuolta. Ja kun niitä oli mun puoli. Niin. Nyt sä kyllä tuhoat ne. Ja se läfipuuli. Joo. Pikkusen. Tuolla on ehkä outoa. Tuohon voi laittaa tuon tykiin. One-shotit. Tästä voitais mä yskin tässä näin. Tuotaan tää nää massia vielä. Stone. Kyllä mä nyt vielä aloittais pöydä. Just on tui. Sitten tarvittais miniapina. Ottakaa. Joo. Hyvä. Joo, älkää veittäkö mä tässä näin. Nyt tarvitaan monkey. Älkäästi väittäkuorten kanssa myöskin. What? Ihan monen mikään läpi. What? Okei. Miten mulla? Tätä kerkiät tänään myöhemmin vielä. Itse sit sanoo kyllä. Joo, haattokaa. Tuo on se liukulihan katsoo. Tää? Joo. Tää ottaa tuossa lihan. Niin round 7. Mulla menee muka sisään. What the fuck? On tuo super. Mikäs pämnihakkeri toi joo? Pieni noob-hakkeri. Joo. Pieni noobi. Joo, miten mulla muka menee sisään? Tekeekö toi semmoisen, että menee sisään muka? No nyt sitten otetaan tänne vähän lisää. Mitä hemmettiä? Reroll. Sitten meillä riittää vielä rahaa tähänkin. Miten? Minä ajattelin, ettei tässä illalla sitä ratkasta, kun mä lähtee veneen, niin sulla ei ole mitään muuta tekemistä kuin pelata. Niin menee nyt ulos. Joo. Ihan oikeesti. Ja tästä susta katsoit, että tää menee sisään. Mun mielestä ei yhtään. Kato, -2. Reilu. Ne yhtäkö palloa ja sisään. Sitten mä spämmin sille vähän pahompia. Jorun 15 jos olisi niin pahempia. Musta on tosi reilua. Ihan oikeesti on superreilua.
Sitten mulla tulee 500 tänne näitä palloja. Jelppi, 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 jelppi. No pieni, mun peli taitaa crashata kohta. Tuolla on spämnää mulle näitä. Ok, mulla peli taitaa crashata vähän. Sitten tällä menoa häviäntä. Niin nyt lähdetään. Pieni päiväinen nuubi. Jos mäkin lähdetään niin silloin. Ajoo, se ei kyllä hyödytä mitään. Ei nyt kun mä laitan se siihen. Vai kun sinne alakin on. On kyllä kai. Niin, kun katsotaan sivuaikaan mä lähden. Niin menkää nyt sisään. Se kivoituksia ei ikuisuuksia ole. Tää on ihan pieni nuubi. Miinus tulee. No, eipäs tuu enää miinus. Oh, victory! Oletko sitä? No niin. Nyt se on tässä marokkoisuus.